nyt? No niin, tässä on nyt tämmönen erittäin vaarallinen operaatio, yritetään tässä uutta vuotta vettää ja räjäyttää raketti, että katsotaan oppia tästä hommasta. Lanka palaa! Ampu tulee! Hengissä ollaan, hyvin meni. Näyttää homma etenee tällainen turvallisesti. Apua! Kuka auttaa mut pois ojasta? No niin. Näin turvallisesti uuden vuoden aattoa. Kiitos.